ajassa 2.44. Ässäksi kyllä 1-0 johtoon. Valtteen 9. Eurohomi ja syöttäjä 27. Turha Aalinen ja 65. Eurohomi on hyvä.
Αλλά στα ίδια να βάλεψαν,
sitten kolme, yhdeksän, sitten yksi, eli johtaa vaatteeseen, ja 17, ennen viikon, ja syöttäjänä 9, eli
Joko haluatte kannattaa lähteä liikkeelle? Tässä 35 kiinni maantekijänä 9 euroa ja syöttäjä 17. Viime neljänne 27 ja 6. Thank you.
33, Markku Systö ja syöttää 18, Viljami Virta.
Thank you.
syöttää päätöksen valmistautuminen kuinka ja 22 Thomas Rösen. Seitsemän, kahdeksan, jäsenet,